Sama onko taivasta tai onko siellä paikka mulle, jos mun kaverit ei pääse, mä en halua mennä itsekään. Ja mitä täällä elämällä teen, jos hankin lapsi tai jos mä en hankin lapsi, kumpi vaan on jollain sanottava, et se tekee musta itse. Miten kaiken tän jälkeen muut muistaa? Jääkö tänne kulkemaan? Vielä senkin jälkeen kommaadut. Mitä käy, kun me täällä lähdetään? Ei kukaan tuu tänne jäädäkseen. Ja parankin tarinat tulee päätökseen. Voihan se olla, et kaikella on tarkoitus. Mut viikasi sylissä, niin onko kuitenkaan valmis, ja mitä jos sittenkin haluun olla yksinään? Ja miten tiedän, osaanko mä ees olla sellainen äiti, kun se tarvii? Osaanko niin rakastaa, et kun on aika, avaan oven ja sen päästän menemään? Ja miten kaiken tän jälkeen muistaa, valtaaks joku muu?